kertaa. Niin, niin potkitaan. Palloa on tiskaisin. Sitten kun saa vaikka ilmoitaan hassuksi sanottuna ihan ylimpään kierrokseen, niin on luultavasti tämän pelin jo voittaja jo ihan tarkasti. Ja sitten saa ihan ykkönen, sitten 1 pisteen. Eikö ihan vaan kaikista yhden muuta kuin ihan tuolta isoimmat? Sieltä saa Eikö sieltä saa voittaa? niin sieltä saa voittaa. No niin, tästä lähtee. Ääne. Nyt. Kun minä saan pisteen. Oi. Läkstiin vielä. Eikä, sai 1 pisteen. Oi jumala. Mitä? Sulla on tuuri. Mulla ei oo tuuria. Mäkin saan. Mäkin vedän tuolla. Mai? Tää on huono grafiikka. Menikö? Tolppanen. No niin. Noniin. Tuu vaan. Se ei ollut passi. Jatkuu. Ei. Tonne. Tuolla. No niin, se Eeron potku meni seuraavalle, mutta ei tässä sitten mitään. Mutta sitten kun on mennyt 15 minuuttia, sitten kun on 10 minuuttia mennyt, niin meidän on vähän pakko lopettaa. Eikö lopeta 14 minsaa jostain? Okay. Kyllä meitä. Ei mennyt. Tokalla ei mennyt. 3 ei. Sopiks, että on 3 yritys ja ne 2 pitää vetää? Ylimääräistä. Niin kun vielä eka kunnon, sitten 2 pitää vetää ihan suoraan. Eikö niinku? Eikö? Se on vaan niinku ihan turhaane. Kun sä sanoit, että 1 kunnon. 1 kunnon. Moottori aika huono. 1 kunnon veto. Niin, mutta mä silti sain 2 pistettä. 1 kunnon veto. Se oli 1 kunnon veto. Niin. Sä vedit sen lopuksi. Huono. Sä vedit lopuksi sen. Ei, Sä vedit lopuksi sen, minkä sä päätit olla huono kuin tän lopuksi. no silti mä sain 2 pistettä. Okei, mulla on Ei 3. saanut 2, koska 1 huono. Sä vedät Niin, mutta ei siellä voi tietää missä vaiheessa. No silti mä sain 3 pistettä. Mulla on 3 pistettä. Mulla on 3 pistettä, kun se meni 2 kertaa osuus. niin, mutta siitä ei ois kelvasta. No okei, mä sain 1 pistettä ainakin. Mäkin sain 1 pisteen. Et sä edes kuvannut. No sovitaan niin, että mä sais. Kun en mä edes kuvannut sitä hundipuolella. Vai kuva?
No ihan sama, sanotaan, että me saatiin vaan. No, nyt tää pikkusen ongelma, että me saatiin kyllä molemmat 1 piste, mutta me oltiin toisissa ajatuksissa, että me ei kuvattu tätä. No, tässä tulee harvi poikkeus. No niin, nyt me vedetään ihan uusiksi kaikki. Tai ei kaikkea. Molemmilla on 2 pistettä, jos et tiedä. No niin, lähtee nyt. Mitä helvettiä? Toinen piste. Eikö, se oli turha muista. Se oli turha muista. Eikäläisellä on 3 pistettä. Orret. Kuva. Ani joo. Sä et tiedä mun duunia. Kuva vaan. No se kuvaa nyt koko ajan. Mitä vitsi sä? Pitää vetää vielä tonne. Vaikka se on... Tässä on tilaa molemmilla 3. Ja sitten kun molemmilla on 5, niin... Tai sitten kun jommakulla on 5, niin... Oi tajaa! Eli on ratkaisu. 6, se on sitten... Se on aika ihan hyvin. Nyt voi laittaa kännykän maahan, kun ei tarvitse tulla. Ei tarvitse. No niin, vedä vielä 2. Ai niin, mä vedän 2. Puff, puff. Sulla on 4 isä. Ero kännissä. Mä vedän kerran. Annekaan kun meikä voittaa sen pelin ihan tässä näin. Jos voit. Sitten vielä Eeron vuoro, niin mutta jos me saan nyt vedetty, niin sä oot voittaja. Eikö niin mä oon voittaja? Et oo, koska mulla on vielä. Eikö ei oo? Mulla on pakko olla. Eikö on, koska jos mä saan niinku ikalla ja sitten tokalla yrityksellä niillä 2 huonolla mä saan 2 kertaa osuttua tohon, niin mulla lasketaan 1 piste. Ei laske. Se lasketaan, sullakin laskettiin tossa 1 Ai piste. niin, silloin kohta joo. Mä en oo voittaja vielä. Niin. Vai se selviää ihan just. Niin. Tai ei selviä. Selviä ihan. Eikö ei selviä ihan vähän vielä. Selviä nyt. Tai eikä ikinä. Tai ei ikinä. Nyt eikä ikinä. Fucking. Ei voi tietää vielä. Niin ei voi tietää. Eero on hyvinkin voiva voittaja. Me tehdään heittely tämmönen samanlainen beach. Onko Eero hävisi jo? No niin, eikö tää video ollutkin tässä? Tai ei taitanut ollakaan. Niin, tehdään pallolla. Oho. Joo. Moikka. Ei, kun nyt tehdään sitä pallojuttua. No niin, Eero on toinen 3. Se on 10. Daniel sai. Tuli taas. Okay. Täytä jännitys. Holy fucking shit! Mutta ei voi vielä tietää. No voi sen silleen, että jos mä saan kaikki muille täydet ja hän saa kaikki muille täydet, niin jää 1 paitsi. Niin. No vuodo. Okei, mä veikkaan Tero. Joo, on päällä. Uusinta. Take 1. 3 uusinta. Meni. Toka. 3 meni. 4 meni. Jos sä saa nyt 2 vedettyä, niin se voi olla aika... Nyt tehdään vaan 1 kerran. Nyt saa vaan. Ei! Kukaan ei! Nyt saa 1 kerran
kertaa. Sitten kun molemmat on vetänyt vielä 2 kertaa, sitten 1 kerta. Joo. No niin. 2 kertaa. Joo. Okei. Toki pitää vetää muuten takaperin vielä. Niin. Meni. Ja sit vielä takaperin. Kannattaa mitata aikaa tästä tälleen. Heitte. Nyt hän heittää. Oliko? Se hiipas ihan vähän. Eli laske. Läskettiin. No niin, lähtee. 1 vuoro. Meni. Mä ehtin just vain. Ei, sit sulla on 9. Eiku joo, tästä ratkee. Mulla ei oo muuten mitään armoa. Mä annan armoa. Mä heitän tästä. Alkaa, se on sitten sun armon paikka. Ei oo. Tää on vaan tän kerran. Niin. No kun mä en tiedä ehditään. Me ehditään joku 3 minuuttia tekemään. No, tää on vielä 1 jakso. Mut tästä tulee sitten lyhyet täällä. Käsit ihmetelty. No niin, 1 osa. Seuraava laji, minkä mä päätän, on pitää saada vedettyä tohon letkun väliin. Niinku Ja kun on tyrkkä. tohon. Kuinka monta jyrkiä on? 1 jyrki. Ai 1. 1 jyrki. Ei 2 on 3, sit on 2. Ei kun ekan 3, sitten on 1 heti. No tohon keskelle. Tohon keskelle. Ai, Mä en tiedä miten Eero pystyy. Joo, kuvaa. No niin, nyt lähtee. Ei. Nyt ei mene Eerolla niin hyvin. Ja sitä nyt on 2 ratkee. no niin. Ja. Ota! Et sano. Ei, tätä ei tee 2 tohon. Ja mullakin on sun näihin keltaisiin. No okei, sullakin on. Eerollakin on sitten poikkeuksesta 1 piste kanssa. Tää ratkaisee muista. Et tää vielä. Joko? Juu, luultavasti sä olisit ehkä voinut saada sun parhaan. Se Eero jättätiin aina nurmikolle. Ikinä tee enää sunkaan videota. Ei oo sunu. Niin te saatte todistaa. Tai että menikö Eerolla just äsken. Kuvasin. Niin. Se voidaan vaikka jatkaa. Okei, eli. Nonni. Ouli.